usko tätä todeksi, sä oot yhtä uskottava kuin sun osa maksu Rolexi. No toinen juttu on se, että Suomi-rapin historiassa, jossa ei hirveän paljon lopulta niinku erimielisyyksiä olla nähty, niin sä oot yhdessä niinku beefissä ollut mukana. Mä haluaisin vaan nostaa sen takia tähän, että samaan aikaan, kun sä oot se tyyppi, joka tulee kaikkeen kanssa toimeen, sut niinku tunnetaan, just niin kuin sanoin, että sä oot semmonen aika hermot kurissa pitävä niinku perheen isä, tosi jotenkin jalat maassa oleva tyyppi, niin samaan aikaan äijästä löytyy myös se ulottuvuus, että jos mennään jonkun tietyn niinku rajan yli, niin selkeästi sit se on niinku it's on. No siis, moni ei sillä tiedä kaikkia puolia, musta tunne mua ihan 100%, että mä oon tosi jalat maassa, tosi chilli, mutta kyllä se mistä mä tuun, niin en mä oo selviytynyt pelkään sillä niinku chillinä olemisella vaan joka tilanteessa, että kyllä mä oon joutunut niinku nuoren nyrkkeen heiluttaa ja on sitä joutunut painia ja vääntää. Ja sit mulla on ollut myös se, että mä jotenkin nuoren opin siihen, että verbaalisesti pystyy myös niinku flippaa tilanteen hyvin useasti. Että jos sä saat heitettyä tarpeeksi hyvän läpän, niin useasti jengi saattaa kääntyä sun puolelle, koska ne nauraa sille tyypille, ketä on tullut just dissaa sua tai tekee jotain sulle. Ja sit räppärinä mä kelasin, että en mä voi niinku antaa tänne slaidaa vaan. Joo. Muistan, kun vihdoin se tuli se Kuve-biisi ja meniköhän se joku oikeesti niinku puoli tuntia, kun mä jotenkin olin silleen, että MDS nyt studiolle. Kello oli joku 2 yöllä ja sitten me mentiin sinne ja sitten yöllä niinku 3 tuntia myöhemmin meillä oli se dissibiisi niinku takas tehtynä ja sitten piti mennä vielä yöllä aamuun ja sitten ottaa siinä jossain rapu edes niinku ne kolikot kädessä kuvaa ja jotain. Et se oli niinku, siinä elettiin oikeasti aika syvällistä ja se oli kaikki niinku tosi aitoa. Me oltiin parin viikon päästä siitä biisistä tyyliin tai muutamia viikkoja me oltiin samalla bäkkärillä ja ei puhuttu toisellemme, mutta me hoidettiin se kumminkin niinku rapin sisällä. Et ei se mennyt mun mielestä siitä voisi ottaa ainakin niinku mallia siinä mielessä, että se oli kumminkin sit for the sport, niinku urheilu siinä mielessä, että me ei käyty toistemme kimppuun tai mitään, että uhkailtu toisiamme sillä lailla. Meillä on paljon yhteisiä ystäviä ja yritettiin pitää ne siitä ulkona. Mutta yritettiin just tehdä se niin ammattimaisesti kumminkin kuin ihmiset voi. Musta tuntuu, että se on niinku ehkä yksi siisteimpiä niinku räppijuttuja, mitä Suomi rap-skenessä on niinku jotenkin tapahtunut. Ja on vielä edelleen niinku jotenkin ehkä se hulluin biifi ikinä.